No niin, moikka pitkästä aikaa ja tervetuloa tänne mun neuleaiheiselle kanavalle. Tällä videolla mä esittelen taas tuttuun tapaan mun valmistuneita keskeneräisiä ja kerron mun neulesuunnitelmista. Mä oon nyt täällä meidän terassilla kuvaamassa. On kesäkuun 4. päivä ja tosi lämmintä on jo tässä aamupäivästä, niin mä virittäydyin nyt tähän. Nyt mulla ei oo mitään näytön peilausta tai muuta viritelmää, että mä näkisin mitä mä teille sinne näytän, mutta toivottavasti saan jotenkuten näytettyä. Siitä on nyt reilu kuukausi, ehkä 1,5, kun mä viimeksi kuvasin, että toukokuussa en kuvannut mitään. On ollut kaikenlaista muuta elämässä ja sitten on tehnyt neulomisen sijaan paljon ulkohommia, puutarhaan laittoa. Ja on ollut tosi kiva nyt niin kuin innostua jostain taas silleen enemmän, opetella uutta ja näin. Mutta olen mä neulonutkin ja viime videolla oli niihin hiivatehtaan lankamarkkinoihin pieni hetki aikaa, niin siellä mä tosiaan kävin. Joku mut muuten tunnistikin ja moikkas mua, että terveisiä vaan. Ja jos oot siellä taas katsomassa, olipa hassua. Mun mies, kun me mentiin sinne, niin sanoi, että mieti, että teoriassa joku saattaa vaikka tunnistaa sut. Ja sitten siellä, no ei varmaan ja ei niin kuin kukaan tulisi sanomaan mitään. Mutta tuli kuitenkin yksi. Niin, tosi ihmeellistä. Me oltiin siellä koko perhe, 3 lasta mukana, niin mut ihan kiva reissu oli toi mun niinku ensimmäinen tommonen neule tapahtuma, missä mä olin. Mulla oli sinne sellainen pieni ostoslistan tarvikkeita, mitä mä tarvisin. Et lankaa en ostanut sieltä. Mä voisin vaikka tähän alkuun nyt esitellä noin, mitä mä sieltä ostin. Eli mulla oli ostoslistalla uutta kaapelia tarvin, niin tää Knitsin on kuulemma hyvä ja tää on vaikuttanutkin hyvältä. Mulla on se Knitting Barberin kaapeli ja se on toki jo vanhakin, mutta semmoinen vähän koppura. Niin uutta kaapelia ostin sieltä ja sitten Tsiakoon 2,5 millin pyöräpuikon. Ja sitten, siis mulla on ihan oikeasti aito tarve ollut silmukkamerkeille, tämmösille, niin näitä on nyt monta. Taas. Tollasia, toivottavasti nyt näkyy. Tämä pikkulintu ja mehiläinen. Näistä tän ison, missä on noin pallon sisällä, tommosia pikkupalloja, niin sen valitsi mun 4-vuotias poika, että toi oli sen mielestä tosi hieno. Ja sitten mä itse valitsin noin linnun ja mehiläisen. Ja no sitten Wool Me Oncein pisteeltä otin kaikille lapsille vähän niinku semmoista yllätysboksit, missä tuli 10 gramman minivyyhti ja silmukkamerkki, niin sieltä tuli noi appelsiinisilmukkamerkit ja kuuma ilmapallo. Ja sitten langat, mitkä sieltä tuli, niin no ei meillä sattui tulemaan 2 samanlaista. Nämä plus ne appelsiinisilmukkamerkit ja tämä plus se kuuma ilmapallo. Mutta se nyt meni ihan hauskasti, että oli pojille samanlaista ja tytölle sitten toi
näistä mä ajattelin tehdä jotain raitaa lasten sukkiin. Mitään muuta mä en sieltä ostanut. Mä voisin kertoa, mitä mulla on päällä. Tää on jo muutaman kesän sitten valmistunut tämmönen Dropsin joku ohje. Tämmönen toppi. Näitä mä oon tehnyt itse asiassa 2. Tässä on ihan kiva tää pitsikuvio. Tää ohje oli muistaakseni sille safranille, mikä on niinku fingering tai sport. Mutta tän mä oon tehnyt siitä Dropsin Cotton Merinosta, eli DK-vahvustelangasta. Mä oon varmaan jotain sitten puikkoa säätänyt tai valinnut pienemmän koon kuin muuten olisin tehnyt. Niin tää on kyllä tosi kiva. Tätä mä oon käyttänyt vähemmän kuin sitä toista. Mutta jos nyt tänä kesänä tulisi käyttöön, tämähän on ihan tässä ehkä musta tuntuu, että tää on vähän leveä tästä edestä, mutta ei tää nyt häiritsevältä tunnu nyt kun tän tässä päälle pitkästä aikaa laittaa. No sit voitais mennä noihin, mitä mulla on valmistunut. Viime videolla mulla oli, mä olin aloittanut nää palmikkosukat. Novitan nallesta 3 millin puikoilla. Lankaa meni 82 grammaa. Nämä on varmaan joku 3,7-3,8 koko. Ja tässä oli nyt sovellettu siitä Nelli-palmikko kämmekkäistä tää palmikko ja sitten lisäsin sinne reunoille muurahaisen polkua. Niin näihin mä oon tosi tyytyväinen, näistä tuli kivat. Toi on tosi hieno toi palmikko. Ja nää jotenkin ihanan väriset tämmöset. Tässä on ranskalainen kantapää, leveä nauhakavennus ja silmukoitu kärki. Tässä mulla kun mä aloitin näitä, niin mulla oli siinä hirveät säätöt, että mä purin monta kertaa. Ja sitten vikalla kerralla mä olin purkanut sillä, että mä olin jättänyt sen resorin purkamatta ja poiminut siitä silmukat, niin mulla olikin jäänyt sieltä yksi silmukka poimimatta. Ja mä huomasin sen siinä kohtaa, kun mä olin jakamassa niitä silmukoita kantalappua varten, että sieltähän puuttuukin yksi ja siellähän se oli jäänyt jo siellä resorin jälkeen heti pois. Sitten mä tein sen toisessa sukassa tavallaan samalla tavalla, että mä kavensin sieltä sen yhden silmukan resorin jälkeen ja silleen. Näissä on nyt ihan hirveästi hiuksia. Sitten mä oon tehnyt lisää sukkia, lasten sukkia tällä kertaa. Suvi Lyytikäisen The Mini Socks ohjeella. Nämä on 1-2-vuotiaalle Adelia Fibersin merinosukkalangasta fingering vahvuisesta. Näihin 1-2-vuotiaan kokoon meni 27 grammaa. Ja nämä on tehty 2,5 millin puikoilla. Vähän niin kuin näitä, tai ylipäätään sukkia, fingerin vahvuisia sukkia varten mä ostin sen 2,5 millin pitkän pyöräpuikon. Ja nämä mä oon nyt tehnyt
sillä. Ja se oli ihan kivaa. Että kyllä mä voisin niinku ehkä luupata sukkia jatkossakin. En nyt täysin niin siirtyisi, että kyllä noita sukkapuikot kanssa tulee pysyä käytössä, mutta oli ihan kiva. Kun näissä se ohje oli kirjoitettu niinku sen mukaan, että tehdään luuppaamalla, niin ei tarvinnut sitten miettiä, että miten se sukkapuikolla tekeminen vaikuttaa niihin ohjeisiin. Tähän mä myös olen harjoitellut ton italialaisen aloituksen. Itse mä sitä nyhersin yhtenä iltana niin kuin tyyliin koko illan. Ja niin kuin mä en tiedä, onko se mahdollisesti siinä ohjeessa on virhe, mutta kun musta tuntui, että on. Että siellä oli niin kuin ne video-ohjeet ja sitten oli sanallinen ohje, niin mun mielestä ne ei niin kuin kohdannut. Että siinä sanallisessa ohjeessa oli eri tavalla kuin siinä videolla näytettiin. Niin sit mua hämmensi se, koska mä enemmän tykkään niin kuin kirjoitetusta ohjeista, että mua ärsyttää katsoa niitä videoita ja kelata ees taas ja yrittää tihrustaa, että mitä siellä tapahtuu. Niin sit mua niinku hämmensi siinä se. Ja sitten tietysti tämmöinen ohut liukas lanka ja pienet puikot, niin olipahan työmaa. Et en tiedä, onko vaivan väärti tämmöisen lapsen sukkaan semmoista tehdä. Ja sitten kaiken niin kuin muun kivan lisäksi niin sinne tommonen kolone ja löysiä silmukoita siihen vaihtokohtaan jäi. Täällä on muuten jotain jäämälankaa, ruskeat pari raitaan, ei sieltä hirveästi näy, mutta laitoinpa kuitenkin. Joo, tää oli tosi hyvä ohje kyllä muuten. Tuli niinku oikeesti, no en ole vielä sovittanut millekään pikkulapselle, mutta nämä niin vaikuttaisi sille, että tässä kyllä niin on tehty asioita silleen, että näistä tulee niin istuvat sukat, eikä semmoset, mitä lasten sukat monesti on semmosia, ettei nyt jalkaterästä istu kunnolla. Niin nämä ehkä voisi istuakin. Nämä mä ajattelin tolle veljen tytölle joululahjaksi laittaa, joo. Sitten mä oon tehnyt samalla ohjeella 6-12 kuukautisen koon. Tähän mä oon tehnyt ihan sen tavallisen aloituksen ja kun mun mielestä se on ihan niinku riittävän hieno sukkiin. Noin 2,5 millin puikoilla. Tää lanka niinku, kun mun mielestä piti olla fingering ja ihan se niinku 420 metriä 100 grammassa, mutta tää on selvästi niinku tämmöstä pömpseempää, villasempaa kuin toi merino. Että melkein olisi varmaan niinku mennyt sport-vahvuisestakin. Niin näistä tuli varmaan vähän isommat. Ja näihin meni vain 2 grammaa vähemmän lankaa kuin noihin isompiin. Eli 25 grammaa meni näihin 2,5 millin puikolla. Ja nämä mä annan nyt tulevana viikonloppuna ristiäislahjaksi muiden lahjojen mukana. Tosi söpöt nääkin. Kyllä. Näissä mulla oli kummassakin se pintaneule. Et siinä ohjeessa oli vaihtoehtona myös sitten sileeneule ja oli myös annettu noille raidoille niinku ohje, että millä tahdilla ne siihen tehdään. Niin joo.
Sitten puhuin tästä Lotus-kieltaisuneuleesta. Nyt varmaan vähän hankala tässä näyttää. Niin. Tää nyt on haastava tässä näyttää, mutta tän on saanut valmiiksi. Mä en varmaan tähän videolle nyt tästä mitään kuvia laita, mutta mun sieltä Ravelrystä löytyy nämä mun projektit ja kuvat, kun saan sinne päiviteltyä. Tässä mulla oli lankana Dropsin Nord ja Kid Silk. Ohjeessa olisi ollut 6 millin puikko, mutta mä tein 5 millin puikolla, koska halusin vähän vähemmän väljyyttä. Mä oon tehnyt sen pienimmän koon. Tähän on mennyt yhteensä 227 grammaa, eli varmaan 3 tai vähän päälle sitä nuuria. Ja, sitä Kid Silkkiäkin mennyt 3 kerää. Joo, uskoisin. Tässähän olisi niinku olkapää sellainen laskettu, niin mulla sen tiheyden takia niin tulee kai tähän näin, että se ei laskeudu tonne alemmas. Ja sit siinä oli niinku annettu, ensin tehtiin takakappale ja sille oli annettu niinku senttimäärä tietysti, että minkä korkunen. Ja sitten poimittiin ne etukappaleiden silmukat täältä. Ja sitten siinä oli vaan niinku, että montako kerrosta tehdään ennen kuin yhdistetään. Ja sitten mä siinä kohtaa tajusin, että niin, että munhan varmaan olisi pitänyt miettiä sitä jotenkin aikaisemmin, koska kyllähän mä nyt haluan, että se olkapään sauma tulee tänne, eikä että se tulee tänne eteen. Sitten kun mä olin tehnyt sen X-määrä, mikä siinä ohjeessa oli annettu näitä pääntien näitä lisäyksiä, niin sit mulla tää korkeus ei ollut vielä sama kuin tuolla takapuolella, vaan se oli vähemmän. Niin sit mä oon tehnyt ennen etu- ja takakappaleiden yhdistämistä niin lisännyt vielä vähän pari lisäystä enemmän tehnyt ennen kuin mä yhdistin ne. Ja sit mä oon tehnyt, voi muuten olla, että mä oon tehnyt sit niinku, kun mä oon aloittanut sillä ykköskoolla, niin sit mä oon vähän niinku siirtynyt siihen niinku kakkoskokoon. Siinä, että mä tein niitä lisäyksiä sen kakkoskoon verran ja sitten jatkoin niitä, kunnes olin siinä kakkoskoon määrässä. Oisinko niin tehnyt? Sitten mulla oli ihan hirveä ongelma, kun tässä piti sitten tänne niskaan tehdä I-kordi jälkikäteen. Ja siinä sanottiin, että poimi nurjalta ne silmukat ja sitten niinku aletaan tekemään se I-kordi. Niin mä en jotenkin niinku ymmärtänyt yhtään. Mä poimin niitä vaikka kuinka niinku monella tavalla ja sit kun mun mielestä siinä ohjeessa kyllä pitäisi niinku lukea sit niinku, että poimin neuloen, jos pitää poimia neuloen. Et jos on pelkästään poimin, niin en mä tiedä, mutta mä en saanut siitä mitenkään. Sitten mä en ymmärtänyt sitä, että miten niinku nurjalta. Niin sit mä poimin ihan niinku samalla tavalla kuin vaikka täällä olkapäällä mä poimin ne silmukat siihen niin neuloen oikealta puolelta, niin mä tein tänne samalla tavalla. Ja sitten tein sen I-kordin. Niin ja mun mielestä tää on nyt ihan hyvä. Tässähän niinku pointti on, että tää sit vähän vedetään kasaan sitä tuolta niskasta, että se pysyy sitten päällä. Niin ajaa asiansa. Jotain outoa mulla on tässäkin kyllä tapahtunut, että ei ole nyt niinku ihan
olisiko mun pitänyt poimia niinku tuolta alempaa jotain. Tässä mulla myös oli niinku näissä hihoissa joku hirveä niinku ongelma tuossa silmukoiden poimimisessa, että se ei niinku, vaikka tässä nyt ei ole mitään vaikeita, että tässä ei pelkkää sileitä neuletta eikä ole mitään palmikkoa tai muuta esimerkiksi, niin mulla oli tässä niinku hirveä ongelma saada kunnollisesti niin siitä poimittua. Ja meinas kyllä niinku, sitten kun vielä piti ihan viimeisenä hommana toi niskan aikortti tehdä, niin se lentää koko neule hiiteen, kun mulla olikohan mulla jotenkin, että mulla oli niinku lapset kotona ja sitten mä siinä niinku lastenlaisena ollessa koitin sitä vielä niinku tusata sitten aikorttia ja se oli erittäin hankalaa. No sitten vielä yksi, siis joku virkkausinnostus nyt tuli ja sitten kyllä myös meni. Mä näin jossain tän Novitan tämmönen virkattu laukku, boa laukku. Ja ajattelin, että oi tommosen mä just niinku tarvin tommonen niinku, no tän kokoinen tämmönen tukeva laukku ja mulla oli kotona muutama kerta Dropsin parisia, josta oon tän tehnyt ja niin aloitin niillä ja hain sitten lisää sitä lankaa ja mä en nyt muista millä koukulla mä oon tehnyt. Oisinko mä aloittanut sillä ohjeen 4 millin puikolla. Ja sitten huomannut, että se niin kuin ihan näyttikin jo semmoiselta niin kuin liian löysältä. Sitten mä en nyt muista, onko mä ottanut 3,5 vai peräti 3 millin puikon koukun siihen. Ja sitten tästä niin kuin tuli ihan hyvän näköistä ja kun mä ihan mittasin sitä tiheyttä ja se ei ollut niinku oikein. Että edelleenkin se oli liian löysää, mutta en mä nyt niinku voi, että tehtiin kaksinkertaisella parisilla, eli tosi paksua lankaa. Niin ei sitä nyt voi oikein niinku pienemmälläkään koukulla niinku saa tehtyä. Mutta mulla tuli siis niinku löysää sillä jo ohjeen kokoa pienemmällä. Sitten tehtiin niin kuin 1 000 000 palasta. Niin oli vähän vaikea ehkä hahmottaa sitä. Joten tein vaan. Ja mä tein tämän varmaan niin kuin parissa päivässä niin kuin niska niin kuin jumalattoman kipeänä. Väänsin sitä paksua lankaa pienellä virkkuukoukulla. Ja tää nyt näyttäisi yllättäen olevan lopputulos niin kuin isompi kuin siinä ohjeessa. Mutta laitoin silti kasaan. Mä olin ostanut tähän tämmöisen magneettilukon. Laitoin sen sinne ja kiinnitin noi hihnarenkaat ja siinä oli vähän, tai siinä oli niinku, tää oli niinku se perus hihna ja sitten siinä oli kerrottu, että miten jos haluaa paksumman, niin mun pitää tästä varmaan tehdä niinku vielä se paksumpi, että nyt tää on tämmönen ihan ohut ja koska tää on aika tämmönen niinku jämerä painava laukku, niin tää ohut hihna ei oo kiva. Mulla jäi sitä lankaa sen verran, että mietin, tekisinkö ihan kokonaan uusiksi tän. Vai mitä teen, kun tästä myös tuli sillä ohjeen mukaisella ketjusilmukkamäärällä niin kuin ihan tosi pitkä, että mä oon joutunut, niin kuin tää on kaksinkerroin täältä näin pitkältä matkalta. Kun se riittäisi, että se olisi vaan tuolta. Ei sen tarvitsisi olla tälleen.
On mulla tää nyt pari kertaa ollut käytössä. Ehkä tää voi olla ihan kiva kesälaukku. Mutta vähän kyllä nyt taas niinku, tai sain tarpeeksi virkkaamisesta tämän tekemisen jälkeen. Et ehkä jotain semmoisia isoiden neliöjuttuja voisi tehdä, kun niissä niinku ehkä on, tai jotain semmoista, missä toi niinku tiheys ei ole niin kriittinen. Niin sit tänne pohjassa on vahvike, tai ihan kiva juttu. Meillä oli kovalevyä, niin mä oon siitä laittanut tänne vahvikkeen, ja sitten on tämmönen kännykän mentävä tasku. Musta tuntuu, että mä en ole nyt hirveästi keskittynyt tähän, mitä mä teille siihen näytän. Et pahoittelut, jos mä nyt näytän ihan jotain niinku ihmeellisiä, osoittelen sinne kameraan. Tuolta tulee joku langan pää oikealle puolelle. Mä en ollut myöskään ennen kuin mä tämän ohjeen, tai ostettava ohje, niin en ollut niin tajunnut, että tää tehdään tosi monesta palasta. Että oliko tässä 7 vai 8 niin palasta, mitkä sitten piti virkata yhteen. Niin se oli aika työläs. Sitten siinä oli mun, ei kun on mulla vielä yksi valmistunut. Voisin tässä kohtaa pätkästä tämän videon. Mä laitan tähän väliin sitten pätkän siitä viimeisestä valmistuneesta. No niin, nyt mulla on päällä tää viimeisin valmistunut suoraan kuivumasta. Eli Anna Tanskasen kirjasta Siikinen-liivi. Tämmönen isoa palmikkoa ja pontoloneulenauhat sivuilla. Mulla on tässä lankana Dropsin puna ja Dropsin Kid Silk. Ja tein ohjeen mukaisilla puikoilla, eli 4,5 ja 5,5. Oisin varmaan voinut ottaa pienemmätkin. Et musta tuntuu, että mulla on tässä vähän löysempi tää tiheys. Ainakin noi resorit ois saanut olla tiukempaa. Mutta tää on ihan hyvä näin. Tässä tehtiin nämä sivujen onteloneuleet niin kun, samalla kun neulottiin tää palmikko-osio. Ja sitten poimittiin pään tielle silmukat ja nämä sivujen nyörit tehtiin erikseen. Hyvä ohje, helppo, kiva palmikko. Nyt mun ehkä semmonen niin kuin liivitarve on tyydytetty, kun mä oon tehnyt tän ja sen Lulu Slipoverin tässä. Ja sit mun mielestä se Lotus kietosneule menee kans vähän samaa kategoriaa, että sitä voi käyttää kans paitojen ja mekkojen päällä. Niin olen tyytyväinen kyllä näihin. Että nää saa sitten heti tossa kesän jälkeen. Alkusyksystä on kivoja vaatteita tämmöset. Noin, sitten siirrytään mun keskeneräisiin. Niitä ei oo nytten paljoa. Mulla on edelleen täällä tää riemuhuivi. Onpas tää lämmin, kun se on tuossa auringossa. Ihan kuuma. Nyt tää on niinku 4 kerroin taiteltuna. Eli tää on jo aika iso. Tähän oli 2 kerää vuonaa varattu. Niin nyt mä oon sen toisen kerran päässyt aloittamaan. Ja tää on jo näin iso. Ja tässä mulla oli lankana toi Jalovillan vuona ja sorja. Tästä tulee kyllä ihan tämmönen kevyt ja tosi lämmin huivi. Ei siitä sen enempää, toivottavasti se olisi vaikka ensi videolla valmista. Toi on aika pitkään mulla ollut ja haluaisin kyllä valmiiksi. Toi voisi olla ihan kiva myös viileinä kesäiltoina semmoiseksi hartioille ottaa lämmikkeeksi. Jos ei mitään niin neuletakkia halua pukea, niin ottaa ton. Sitten mulla on tosi kesäistä neulottavaa muutenkin. Mä oon aloittanut
mä tarvin semmosen matkaneulottavan. Niin mikäs se on parempi kuin Sophie huivi. Ja tää on nyt se huppuhuivi. Sophie Hood. Dropsin Airista. Tää Dropsin Air oli viime kuussa tarjouksessa, niin kävin hakemassa tän. Näitä huppuhuiveja monet on tehnyt, tämmöiset niinku palaklavat ja huppujutskat on ollut aika suosittuja. Mä oon ollut vähän epäileväinen niistä, että onko se nyt yhtä hyvä, kun siitä kuitenkin se ei suojaa tätä otsaa niinkään ja korvat paleltuu. Niin siksi mä en ole vielä aikaisemmin niihin tarttunut. Mutta no varmaan kun olisiko ollut toi kutimukset, Jonna ja Katri teki noin ja Heikki kehui, että se on tosi hyvä, niin nyt mä ehkä niinku voin kuvitella ja uskon, että se on kätevä semmoisilla keleillä, kun ei tuule vaikka niin kova, että otsa jäätyy. Ja sitten tietysti toi voisi olla kiva niinku pipon kanssa niinku ekstra lämmikkeenä tai jonkun panna. Mä ajattelin, että jos mulla ei lankaa yli, mä teen esimerkiksi Somagnitsin ilmaisohje Aava-panta. Mä tekisin sen ton kaveriksi. Ja sitten ei niin kylmillä keleillä toimisi sellaisena lämmikkeenä, minkä saa sit helposti niinku laskettua alas. Niin odotan kyllä, että pääsen sitten talvella käyttämään ei ole muuta keskeneräistä mulla nytten. Sitten Dropsin Airia mä ostin samalla kun ostin ton ruskeen, niin mä ostin myös tämmösen vähän niinku korallihtava pinkki. Mun mielestä ihanan värinen. Tämän mä ostin niinku, että mä tekisin tästä itselleni sen Iris Cardiganin. Mutta on myös mahdollista, että teen tästä mun tyttärelle jonkun neuletakin. Hänellä oli tästä Dropsin Airista tehty neuletakki, minkä mä vahingossa itse pesukoneessa kutistin. Niin se on nyt mennyt. Ja se on ollut semmoinen neule, mitä hän on niinku käyttänyt, että tykkää niinku jonkun lyhythihaisen mekon tai paidan kanssa ottaa sen neuletakin. Niin voisin myös tästä tehdä hänelle. Petteknitillä oli hetki sitten semmoinen, tai ohjeet alennuksessa 2 yhden hinnalla. Ja mä ostin 4 ohjetta. Mä ostin ton Sophie Hoodin ja sitten Penny kämmekkäät. Ja sitten lasten sen Eeva neulettakin ohjeen. Sen mä ajattelin, että mä voin sillä ohjeella tehdä vaikka itsellenikin, että se oli semmoinen ohje, missä oli sinne 14-vuotiaaksi asti ne koot, niin se isoin koko sopii mulle niistä. Ja sitten lapsille, se olisi mun mielestä semmoinen, mikä kävisi poikalapsille kanssa, olisi kiva, se on semmoinen syvä V-aukko. Neuletakki, niin olisipa söpö kaikille lapsille voi tehdä semmoset. Siinä, olikohan se tehty siihen PR-kyntistä, että tää nyt ei ehkä sovi siihen. Joo, jotain tästä tulee. Sitten mä sain mun ystävältä,
hän siis ei niinku näitä ilmeisesti itse niinku kerta kaikkiaan niinku tarvii, että halusi antaa nää mulle, koska mä sanoin, että mä kyllä voin näistä niinku tossuja tai jotain tämmöstä tehdä. Niin dropsin Snowta, tämmönen likainen vaaleanpunainen ja sitten tommoinen utunen sininen. Niin näitä oli ihan reilusti kumpaakin jotain 6, 7, 8 semmosia. Sit mulla on itselläni parit kerät tämmöstä ruskeata ja viininpunasta. Niin tossujahan näistä varmaan tulee. Mä en viime talvena vielä lähtenyt siihen Sailor Slippers buumiin, mutta se voisi olla ehkä nytten niiden aika. Tosin mä niitä ohjeita etsiessä googletellessa löysin, olikohan se Sulla vikat blogista, niin siellä oli luovutettujen tossujen ohje, mikä oli niinku semmoinen samantapainen kuin ne Sailor Slippersit. Semmoinen raidallinen ja tehdään silleen niinku pötkönä ja ommellaan sitten se pohja pääliosa ja te tiedätte. Niin ehkä teen sillä, se oli siellä ilmaisena saatavilla siellä blogissa. Tai siellä oli itse asiassa 2 eri variaatiota. Toisessa oli ilmeisesti niin kuin vähän matalempi se jalkaterä ja toisessa vähän korkea, tilavampi se jalkaterä. Niin katsotaan. Ja sitten mulla on nyt postissa odottamassa paketti PR-kynttiä. Mä tajusin, että mun iskä täyttää tänä vuonna 60 ja mä voisin tehdä sille villapaidan. Niin semmoista tummansinistä PR-kynttiä ostin, että teen ihan yksivärisen raglan paidan. Synttärit on heinäkuun lopussa, että en nyt ota paineita, että onko se silloin valmis vai ei, kun nyt niin kuin sitten syksyksi tulisi valmis. Mutta sen mä aion aloittaa kyllä sitten heti miten, että saa edes jollekin mallille sen sitten kesän aikana. Olen menossa Porvoon Garnfesteille käymään. Meillä on Porvoossa tuttuja, niin tulee sitten saunareissulla käytyä siellä. Mulla ei ole mitään ostoslistaa tai lankahankintoja mielessä. Mun pitää ehkä vielä miettiä vähän, että olisiko jotkut langat, mitkä mä sieltä soisin itseni ostavan. Vähän mietin, että jos mä ottaisin vaikka jonkun parikerää tai fingering lankaa ja tekisin kesäpaidan vai villapesuohjelma. Tai jonkun muun. Mutta ei mitään isompia. Toivottavasti, että olisi hyvä keli, niin olisi niin kuin kiva käydä ihan vaan Porvoota ihastelemassa ja silleen. Vielä on auki sekin, että mennäänkö nyt sinnekin koko perheen kanssa vai häidäänkö miehen ja lapset jonnekin muualle. Lähteekö mun yksi neulekaveri sinne mukaan vai ei. Niin
Mutta jollain kokoonpanolla kävästään siellä. Joo. Tässä oli ehkä mun kaikki neulekuulumiset nyt tällä kertaa. Toivottavasti mä saan sinne väliin laitettua sen pätkän siitä yhdestä valmistuneesta, mikä oli vielä kuivumassa. Eiköhän. Tää niinku editointi ei ole mun semmonen, en koe siihen niinku suurta paloa, että se on semmoinen pakollinen paha. Joo, mä jään nauttimaan kesäisistä keleistä ja neulon ehkä tässä ulkona vielä hetken. Laittakaa taas kommentteihin, mitä olette vaikka itse nyt neulonut. Neulotko jotain että katsoessa? Ja onko jotain kesäsuunnitelmia? Ootko tulossa sinne Porvoon Karnfesteille tai muuta? Kiitos kun katsoit. Moi moi!